Tervetuloa Sydänstudioon. Tänään vieraanamme on eduskunnan sydänryhmän puheenjohtaja ja kansanedustaja Kristiina Salonen. Tervetuloa. Kiitos paljon. Kiva olla mukana. No millainen tämä kevät on ollut? Varmaan kyllästymisen asti olemme kuulleet, että elämme historiallisia aikoja. Mutta mites kokenut kansanedustaja, kunnallispoliitikko, sydänryhmän johtaja, miltä tämä nyt näyttää? Mitkä ovat tunnelmanne? No kyllähän tuo sana historiallista niin kuvaa tätä aikaa kyllä niin kuin kovin monella tavalla. Eduskuntakin on työssään, työkäytänteissään, mutta myös niin kuin asioissaan niin täysin uuden edessä. Ja eihän tällaista sitten olla koettu oikeastaan koskaan rauhan aikana. Että yleensä asiat, jotka eteen tulevat, niin on kuitenkin jollain tavalla ennakoitavissa. Ja tämä on ollut niin kuin täysin niin kuin reagointia siihen mitä koronavirus sitten yhteiskuntaan on tuonut. Tämä on muuttanut paljon toki käytänteitä myös eduskunnan sisällä. Esimerkiksi istuntosalityöskentely on siltä osin muuttunut, että samanaikaisesti kaikki kansanedustajat eivät voi olla salissa ja on jouduttu tekemään tällaisia niin kuin hyvin poikkeuksellisia päätöksiä, rajoittaa ikään kuin kansanedustajien vapaata puheoikeutta sillä, että samanaikaisesti salissa voi olla kerrallaan vain 50 kansanedustajaa. Me olemme myöskin siirtyneet paljon tekemään etätyötä siltä osin, kun se on mahdollista. Eduskunta on ottanut käyttöön monenlaisia etätyöyhteyksiä ja järjestelmiä, joita ennen oikeastaan on käytetty hyvin vähän, mutta toki vieläkin päätöskokoukset on sellaisia, joissa sitten läsnä ollaan istunnossa, äänestykset edelleen pyörivät niin kuin fyysisellä läsnäololla. Toki koko ajan selvitämme myöskin äänestysmahdollisuutta etänä, jotta sitten kansanvalta voitaisiin mahdollisimman laajassa mitassa saada toteutumaan. Eli hyvin poikkeuksellista, historiallista. Varmasti tämä kevät on aika, jota sitten tulevaisuudessa myös historian tutkijat niin tulevat moneen kertaan vielä seuraamaan ja tähän tullaan palaamaan. Uskon, että tämä on sellaista aikaa, joka muuttaa varmaan koko maailman kulkusuuntaa. Tässä ajassa niin muutamme koko maailman kulkusuuntaa. Kiitos. Tämä historiallisuus, poikkeuksellisuus näkyy myös lapsiperheiden arjessa, jonka asiantuntija olet sinäkin. Teillä on pieni lapsi ja ystäväpiirissä ja myös varmaan kunnallispolitiikassa seuraa sitä tilannetta hyvin. Olet puhunut ja kirjoittanut tästä teemasta viime aikoina paljon. Kertaisitko vielä päällimmäisiä havaintojasi lapsen tuntemuksista ja ehkä joistain huolistakin liittyen tähän korona-aikaan ja lapsiin ja lapsiperheisiin? Joo, lapset, vaikka yleensä yhteiskunnassa paljon huomioidaan, onneksi paljon huomioidaan lapsia suomalaisessa hyvinvointiyhteiskunnassa, niin kyllähän tämä korona, kun tämä on tietenkin akuutisti keskittynyt meillä riskiryhmäläisiin ja sitten riskiryhmäläisissä on juuri yli 70-vuotiaat, paljon tietenkin on jouduttu miettimään, että mikä koronaviruksen vaikutus on ikäihmisiä ja miten sitten esimerkiksi aikuiset pystyvät niin kuin välttämään omalla toiminnallaan sitä, että me emme levitä virusta juuri näihin riskiryhmäläisiin. Ja paljon on puhuttu työelämästä, palveluista ja muista, mutta lapsista ehkä yhä edelleen niin vähän. Lapset ovat toki kyllä kantaneet oman kortensa kekoon tässä riskiryhmien suojelemisessa niin, että ovat esimerkiksi siirtyneet etäkouluun. Lapset ovat osittain, ketkä ovat pystyneet, jääneet pois päivähoidosta. Lapset ovat harrastustoiminnassa, niin harrastustoiminta on täysin loppunut nyt viime viikkojen aikana. Ja lapset on sinällään kyllä, vaikutus heihin on iso.
ollut, mutta ehkä vähemmän on puhuttu siitä, että miten lapset tämän kaiken keskellä, niin miten lapset voivat, miten lapset kokevat tämän koronakriisin. Ja itse havahduin tähän joitakin viikkoja sitten, kun oma kohta 4-vuotias tyttäreni niin kysyi minulta, että äiti, eikö mummu ja isoisä enää tykkää minusta. Ja oikeastaan tajusin sillä hetkellä, että lapset kuitenkin katsovat myöskin tätä koronakriisiä itsensä kautta ja ehkä etsivät niin kuin syitä erilaisiin ilmiöihin sitten myöskin itsestään. Ja tämä, että esimerkiksi isovanhemmat meidänkin osalta niin ovat joutuneet käytännössä olemaan erossa aikaisemman niin kuin säännöllisen ja hyvinkin läheisen kanssakäymisen niin kuin kanssakäymisen jälkeen, niin tuntuu varmaan lapsista todella kummalliselta ja ihmeelliseltä. Uskon myöskin, että lapset paljon aistii sitä perheen ilmapiiriä, ja aikuiset ovat syystäkin olleet varmasti monin tavoin huolissaan. Että huolissaan tietenkin siitä, että miten tämä virus tarttuu, miten itse voi toimia, että ei tartuttaisi tai ettei saisi tartuntaa tai ei veisi tartuntaa esimerkiksi vaikka näille riskiryhmäläisille. Perheiden taloustilanteet ovat muuttuneet tämän kaiken keskellä, on yritysten tulot ehkä tippuneet täysin, vanhempia jäänyt työttömäksi, ja sitten tietenkin osa vanhemmista työskentelee hyvinkin siellä etulinjassa, ja varmasti pohtii myöskin sitä, että onko silloin itse vaarassa saada tämä koronavirus. Ja kyllä lapset aistii nämä kaikki huolet ja murheet, joita meillä aikuisilla sitten on. He eivät ehkä siitä niinkään puhu, mutta voivat sitten mielessään käydä läpi näitä pelkoja. Ja siitä on ollut huolissani, että huomataanko ne kaikki aikuiset nyt antaa tilaa lapsille ja oikeastaan kuulla nämä lasten pelot ja käydä niitä keskusteluja lasten kanssa. Et helposti me ajatellaan niin, että jos lapset eivät näe uutisia, jos ikään kuin tästä ei puhuta, niin se helpottaisi sitä lapsen oloa, mutta näin ei välttämättä ole, että kaikki se keskustelu, joita lasten kanssa sit voidaan käydä toki ikätasoisesti, niin ne on varmaan tässä tilanteessa kovin tärkeää. Kiitoksia. Keskustelua kuuntelemista ikätasoisesti. Tämä havainto siitä järkytyksestä, että lapsi tulkitseekin vierailukiellon ja kun ei pääse isovanhempien syliin, niin mahdollisesti niin, että se onkin oma vika. Oli minusta havahduttava havainto. No nyt kansliapäällikkö sosiaali- ja terveysministeriöstä Kirsi Varhila on tuoreittain sanonut, että jatkossa riskiryhmäläiset yli 70-vuotiaat voisivat kuitenkin ulkona turvavälit säilyttäen lähiomaisiaan tavata. Miltä tämä kuulostaa, että lapset kuitenkin etäältä, mutta kuitenkin muualtakin kuin ikkunalasin tai videokameran linssillä voisivat nähdä isovanhempia, niin miltä tämä kuulostaa? No, tämä on todella, todella tärkeä niin kuin viesti, joka nyt sitten ääneen sanottiin Kirsi Varhilan toimesta. Varmasti osa yli 70-vuotiaista on näin jo toiminutkin, mutta samalla me kyllä tiedetään, että tässä on ollut myöskin väärinkäsitystä. Osa on kokenut, että kotoa poistuminen on täysin kiellettyä ja silloin esimerkiksi se ulkona liikkuminen on jäänyt täysin tekemättä, ja me kaikki tiedämme, että se ei tietenkään ole hyväksi kenenkään hyvinvoinnille. Siksi on tärkeää antaa nyt se viesti, että kotona ei siis kotoa poistuminen ei ole kiellettyä, vaan kotoa voi poistua, tehdä päivittäisiä kävelylenkkejä, käydä luonnossa liikkumassa. Tietenkin sitten sen, että miten se oma fyysinen kunto siihen antaa myöden. Ja toinen niin kuin merkittävä viesti pitää olla se, että tämä sosiaalinen eristäytyminen, niin se ei ole tarpeen. Vaikka fyysistä etäisyyttä pidetään, niin silti me tarvitsemme kaikki sitä sosiaalista läheisyyttä. Ja nyt kun tulee kesä ja kevät aika, niin sitä sosiaalista läheisyyttä voidaan myös siellä ulkona tehdä, kuitenkin pitäen nämä turvavälit. Ja
se tarkoittaa sitä, että se isovanhempi voidaan ottaa vaikka sinne pihalle seuraamaan niitä leikkejä ja potkimaan vaikka sitä jalkapalloa siinä lastenlasten kanssa, kunhan sitten vaan kaikilla ja kaikki huolehtii siitä, että edelleen sitä fyysistä läheistä kontaktia kuitenkin vältetään. Mä luulen, että moni isovanhempi on itkenyt krokotiilin kyyneleitä siitä, että ei ole saanut pitää sitä lapsiaan sylissä tai ei ole voinut heitä halata. Ja valitettavasti ainakaan itse en tässä kohtaa voi siihen kannustaa, vaikkakin hallituksenkin viesti on ollut sen, että jokainen sitten omalta kohdaltaan harkitsee sen, että minkä ikään kuin asettaa siinä ykköseksi, että oman terveytensä vai sitten tämän fyysisen läheisyyden esimerkiksi lastenlasten kanssa. Mutta mä tiedän, että ei nämä valinnat ole kyllä siellä yli 70-vuotiaille helppoja. Että ei ole helppo miettiä, että kumpaa asetan ikään kuin tärkeämmäksi, koska molemmat ovat tärkeitä asioita. Ja kyllä sitten tietenkin myös sen oman terveytensä esimerkiksi vaarantaminen niin koskettaa samalla myös niitä läheisiä ja lapsenlapsia. Et siksi on tärkeää, että isovanhemmat voisivat välttyä tältä koronavirukselta, jotta sitten voisivat olla lähellä tulevaisuudessakin näitä lapsenlapsia. Siksi se on niin kuin vaikean pohdinnan paikka ja tämä viesti siitä, että voidaan tehdä vaikka niitä yhteisiä metsäretkiä pienellä välimatkalla, istua nuotion vieressä ehkä syömässä yhdessä makkaraa ja nauttia eväistä, niin nämä voi olla nyt niitä niin kuin mukavia muistoja, joita sitten isovanhemmat ja lapsenlapset voivat tästä vaikeasta ajasta kuitenkin yhdessä hankkia, jotka sitten helpottaa myöskin sitä etäisyyden pitämistä. Et tämä on tärkeä viesti ja haluan ainakin omalta osalta niin kannustaa niin perheitä kuin yli 70-vuotiaitakin niin etsimään näitä vaihtoehtoisia keinoja kuitenkin nähdä ja olla myöskin ihan muuten kuin virtuaalisesti niin yhdessä. Kiitos. Eli todella puhtaat kädet, ei saa olla kellään flunssaa, etäisyydet, vähintään ne 2 metriä ja sitten vielä oma harkinta ja riskien kalkulointi. No palataan vielä lopuksi takaisin sinne lapsiperheiden arkeen ja jaksamiseen. Sydänliiton neuvokas perhe on tuottanut koko koronan ajan ideoita, neuvoja, faktatietoa lapsiperheille tästä korona-ajasta selviämiseen monella tapaa. Mites itse sanot tästä hyvin suositusta sivusta, jossa jo satoja tuhansia kävijöitä on? Mikä siellä on erityisesti puhutellut teidän perhettä tai mitä vinkkejä olet levittänyt lapsiperheystävillesi? No ihan ekaksi mun täytyy kyllä kiittää Sydänliittoa ja sanoa, että niin kuin mahtavaa, että Sydänliitto elää niin arjessa ihmisten siellä iholla ja ymmärtää oikeastaan sen, että mitä ihmiset kaipaavat, minkälaista tukea kaivataan sinne arkeen. Tämä etäkouluilu ja päiväkodista poisolo, niin kyllä tämä on monessa lapsiperheessä ollut myöskin niin kuin sellaista aikaa, jolloin on ihmetelty, että mitä tänään syötäisiin ja mistä löytäisi kaikki ideat ruoanlaittoon ja miten huolehtia siitä, että nyt ei ole kysymys pelkästään loma-ajasta, jolloin voi ottaa ikään kuin vähän löysemmin, vaan myöskin pohtia ja miettiä sitä, että miten lapset saavat monipuolisen ravinnon päivän aikana ja miten sitä on 5 kertaa päivässä tarjolla lapsille. Ja siinä esimerkiksi ruokavinkit ja ideat joita Sydänliittokin on tarjonnut, niin ovat varmaan tulleet lapsiperheille todella tarpeeseen ja se on hieno asia. Mutta ehkä mä nostaisin sen lisäksi, niin sieltä myös nämä kaikenlaiset vinkit, joita lasten kanssa nyt sitten voi myöskin siellä kotona ja ulkona tehdä. Luulen, että siinäkin ideat välillä voi loppua kesken, koska tässä on kuitenkin pitkä ajanjakso takana. Ja varmasti niin, että tällaisissa erilaisissa oloissa niin me tulemme kyllä vielä elämään jonkin aikaa, että kriisi ei todellakaan vielä ole ohi.
Ja siksi niitä vinkkejä tarvitaan myöskin jatkon suhteen. Ja nyt meitä kyllä helpottaa huomattavasti se, että ilma alkaa suosia sitä, että me voimme mennä ulos entistä enemmän, viettää pidempiä aikoja siellä ulkona ja nauttia tietenkin ulkoilmasta, mutta erityisesti pelata ulkopelejä. Mulle itselle on lapsuudesta todella lämpimiä muistoja juuri ulkopeleistä. Ja viikonloppuna viimeksi pelasin 10 tikkua laudalla, joka on ainakin omasta lapsuudesta tuttu ulkoleikki. Voisin vinkata, että nämä ulkoleikit on sellaisia, joihin kannattaa tutustua myöskin nyt sitten täältä sydän.fi-sivustolta ja Neuvokkaan perheen hyviltä neuvoilta. Kiitoksia. 10 tikkua laudalla mielessämme päätämme tämän haastattelun. Kristiina Salonen, voimia työhön. Kiitos paljon. Eduskunnan sydänryhmästä sitten seuraavalla kerralla enemmän. Hoidetaan nyt tämä kriisi alta pois. Kyllä, pitäkää kaikki huolta omasta ja tietenkin muiden suomalaisten terveydestä pitämällä etäisyyttä, huolehtimalla käsihygieniasta ja pysymällä kotona välittömästi, kun on pienikin sairauden oire. Oikein hyvää jatkoa kaikille.